Tervepä terve! Nyt ollaan taas videoiden parissa. Anteeksi vähän taustaääniä ja näitä. Tällä ollaan vähän pihalla. Tosiaan tässä on mun äitipuolen talo. Me ollaan täällä. Mä oon nyt täällä. Niin. Tääpä semmonen juttu, että nyt aloitetaan kuvaaminen. Me ollaan täällä vähän täällä pimetässä. Tehdään jotakin. En vielä kerro mitään. Koska se on salaisuus. Nähdään kohta. Nyt ollaan metään toisella puolella. Laitapa kuvaamaan tätä videota. Nyt aletaan tekemään tämmöisillä kepeillä jotakin. En mä tiedä. Ensi video, laittakaa mulle kommenttia. Mikä alkaa vitulla? Mikä lause alkaa vitulla? Ja mitä näillä voi tehdä? Nyt me ei aleta tekemään mitään. Näen ihan jos mä menen takas tonne metän toiselle puolelle. Moi, taas ollaan täällä metään Nyt ollaan täällä metään toisella puolella. Niin. On näistä taustaäänistä vaan. Nyt sitten alkaa semmonen juttu, että mä kerron, että se mettä oli tuon kokoinen. Mä jo kävelin tuon läpi. Sitten oikeesti me oltiin tuolla. Tuonne vahingossa. Sitten tuolle vahingossa. Ja nyt mä oon sitten täällä. Täällä. Niin. Mä vähän niin. Ottakaa vähän linkkiä tuonne. Vaikka mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Niin laittakaapa vähän. Sitten sinä joka laittoi sen vitun ADHD-juttu, niin vittu sä oot ite semmonen. Tää olla mulle. Mä oon kovia kavereita. No, tää on kestänyt 2 minuuttia 2 Sori kun mä kiroilen. Vittua ollaan. Mulla on mä oon ollut tänään vihainen vähän. Koska mä oon alle 12. Oikeastaan kohta 11. Niin. Vaikka mä käytän tänne videoita, niin älkää Vittu oottakaa nyt hetki. Taas ollaan täällä parissa. Pitikö syömässä ei kaikkea tehdä. Piti vähän rauhoittaa mieltäkin. Akku on. Vähän akkua. Mitä? Niin. Ja nyt tämä video loppuu tähän. Äläkä katso minua. Tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja laittakaa kavereille tietty linkkiä, että minä olen hyvä tyyppi. Ja jos ette vielä tiedä minun nimeäni, minä olen Alex. Ja se J-poika, mikä vittu onkaan, niin sen nimi on Joel. Se on mun kaveri. Ja Lakkokin. Ja Erva. Mä oon nähnyt ne monta kertaa. Se Lakko on ehkä mun isäpuolen serkku. Tai se... Mä en osaa selittää. Niin. No niin. Tässä tämä video. Nähdään ensi videon parissa. Moi!